Ville Lähde, mikä on paras toimintaelokuva ja miksi? Paras toimintaelokuva mun mielestä on John Woo Hard Boiled. Ja miksi? Koska se ammutaan niin vitusti, Se ammutaan vitusti päähän, vitusti munille, vitusti niinku joka puolelle keho. Ja niinku siellä lentää veri ihan vitusti ja siis niinku se on fucking best man. Ja juonekin on hyvä. Erinomainen. Karo von Rutenjelm, mikä on paras toimintaelokuva ja miksi? Speed. Jan de Bontin ohjelma Speed, jossa niinku pääosassa on Keanu Reeves ja Sandra Bullock. Ihan vitumoinen kummitusjuna, joka menee niinku alusta loppuun niinku täyttä höökeä ja ei pysähdy missään vaiheessa. Se ei ole perinteinen, siinä ei ammuta ja niinku räiskitä koko ajan, vaan siinä on oikeasti niinku käsin kosketeltavaa niinku vaarantuntoa ja jännitystä. Janne Karjalainen, mikä on paras toimintaelokuva ja miksi? No, yksi, joka tulee kyllä mieleen, on tuossa aikaisemminkin mainittu John Woo, mutta The Killer. Killer. Mutta The Killer on kyllä yksi, joka tulee mieleen. Se on niin mahtavan, niin kuin koska John Woo osaa parhaiten vetää yli kaikessa mahdollisessa asiassa, ei ainoastaan actionissa, mutta myös siinä melodraamassa. Se että on siinä se, että kaikki mahdolliset asiat vedetään niin yli kuin mahdollista, mutta silti jotenkin saadaan se, vaikka se on niin hiton korni monella tavalla, mutta silti niin oikealla tavalla, että niin kuin sitä on vaikea jopa niin kuin mieltä, että miksi näin on. Se on vähän niin kuin oopperaa. Se on oopperaa. Se on juuri sitä. Se on niin kuin, jos Wagneri olisi voinut ohjata toimintaelokuva, niin se on se. Sami Saarinen, mikä on paras toimintaelokuva ja miksi? Die Hard 3 tai sitten Ride. Raid. Miksi Die Hard 3? Mun mielestä Die Hard 3 vaan kiteyttää sen, mitä action-elokuvien pitäisi olla. Siinä mennään mukavasti koko ajan eteenpäin, siinä on hyvää huumoria. Siinä on tosi hyvää huumoria ja tosi hyvää actionia. Tosi hyvähän se kulkee. Entä The Raid? Sekin on aika non-stop toiminta. Joo, mutta se sitten painetaan ihan täysillä. Sitten painetaan semmoista actionia, että jolla silloin 90-luvulla, koska tää on tehty tää Die Hard 3, niin 94, 95. Niin Die Hard vaan, anteeksi toi Raid. Raid on, se on vaan pitun kovaa matskua. Rauli Ylitalo, mikä on paras toimintaelokuva ja miksi? Paras toimintaelokuva kautta aikojen on Commando, siis vuoden 85 Mark Lester, Arnold Schwarzenegger pääosissa, hands down. Ja minkä takia? Se on elokuva, johon mä en kyllästy ikinä. Mä en kyllästy siihen koskaan. Siis se on niinku leffa, jonka siis mä oon itse asiassa katsonut tämän elokuvan muun muassa 2 kertaa putkeen sillä tavalla, että olin katsonut sen himassa jo ensimmäisen kerran niinku koska vittu Commando, vittu hyvä leffa. Mutta se, että sitten mun kaveri tuli käymään mun luone, oli, se näki se, että mulla on Commando DVD niinku kansi siinä pöydällä. Ja se oli silleen, että kato Commando, en olekaan pitkään aikaa nähnyt, katsotaanko Commando. Mä olin silleen, vittu todellakin katsotaan. Joo, siis Commando on kattonut tosiaan 2 kertaa putkeen ja siis aivan vitun mahtava elokuva. Ja kaikki, jotka on nähnyt Commando, ymmärtää, että minkä takia mä sanon tän. Mua on joskus aikaisemmin kysytty multa, että minkä vitun takia sun mielestä Commando on paras toimintaelokuva ikinä. Ja mä sanon tän, että tiedättekö semmoisen hetken, kun hiiltä kun puristetaan tarpeeksi niin kuin tiukkaan pakettiin, niin siitä syntyy timantti. Niin mä oon sitä mieltä, että toimintaelokuvien kanssa, kun on tarpeeksi paskaa ja sitä puristetaan tarpeeksi tiukkaan pakettiin, niin siitä syntyy kultaa. Elikkä niinku siis tää on periaatteessa niinku tämmönen niinku toimintaelokuvien niinku alkemismin, onko alkemismielis vittu oikea sana, mut siis se on niinku sen tuotos. Elikkä se on niin vitun hämmentävä elokuva, joka on niin fucking cheesy, että ei voi ollakaan. Ja se on kultaa. Siis se on vaan niinku, siinä vaan kaikki loksahtaa paikoilleen. Siis oikeesti, vittu. Ja yhdessäkään, siis Arnold on, se on tunnettu siitä, että se on niinku one-linereiden vittu kruunaamaton kuningas. Ja missään elokuvassa ei ole niin paljon one-linereita kuin Commandossa. Ja se on hienoa.
Jere Saarela, mikä on paras näkemäsi toiminta-elokuva ja miksi? Se on Asfalttisoturi, toiselta nimeltään Mad Max 2. Miksi? Niin, aika lailla sen takia, että se on viittavaille täydellinen toiminta-elokuva. Siinä on kaikki, mitä periaatteessa toimintafilmiltä voi tarvita. Mitä toiminta-elokuva tarvitsee? Se tarvitsee samaistuttavat hahmot, mielenkiintoisen premiisin, jonkunlaisen tarinan kulun, mikä jaksaa pitää otteessaan loppuun asti, puhumattakaan oikeasti hienoista toimintakohtauksista, mitä Asfalttisoturi on alusta loppuun asti pullollaan. Teemu Saarinen ja Ville Aittokumpu, mikä on paras toiminta-elokuva ja miksi? Papam, pam, papam. Papam, pam, papam. Terminator 2. Se on paras toiminta-elokuva sen takia, että se on eniten minua itseäni se elokuva. Se on tärkeä elokuva mulle henkilökohtaisesti. Se on mun lapsuuden elokuva. Se on kasvattanut minut toiminta-elokuviin ja tähän maailmaan. No mitä Ville? Se on se elokuva, jota on odotettu sillä, että kaveri tuo sen VHS jostain. Ja sitten katsotaan elokuvaa, missä on arska ja ammuskellaan ihan vitusti. Se on absoluuttinen toiminta-elokuva, missä on kaikki elementit, mikä tekee toiminta vilmistä vilmiin.